Sitten meillä rupeaa olemaan seminaarin lopetussanat käsillä ja katsotaan täältä, kun saadaan vielä viimeiset tiet esiin. Eli pyydän varman ylilääkärin Jan Sukin, joka toimii myös tässä Telan työkyky- ja kuntoutusasioiden neuvottelukunnan puheenjohtajana. Niin Jan, vähän tiivistä mietteitä tästä päivästä. Kiitos. Onko meillä tarvitsis kuva näkyy vai? Varmaan hän näkyy. Se näkyy. No niin, hyvä. Ja erinomaista keskiviikko puolta päivää. Minunkin puolestani on tosiaan Jan Sukin varmassa ylilääkärinä. Meidän Marion kanssa tarkoitus vetää tämmöinen kokoava loppuduetto koko päivän annista, joka on ollut kyllä huomattava. Paljon tärkeitä asioita on tullut esille eri näkökulmista, valoitettu syöpäsairauksia, niiden hoitoa, niiden merkitystä työkyvyn ja työkyvyn arvioinnin, työkyvyttömyyden kannalta. Janne Leinonen aloitti tämmöisellä ankaralla tilastokatsauksella, jolla oli musta lohdullinen viesti. Ennuste on parantunut hyvin monen syöpäryhmän osalta. Työikäisten syöpätapausten määrän ei ennusteta jatkossa lisääntyvän. Toisaalta myöskään kasvainten vuoksi tai syöpäsairauksien vuoksi työkyvyttömyyseläkkeelle siirtyneen lukumäärä ei ole, tai lukumäärässä ei ole tapahtunut merkittävää muutosta, mutta toisaalta, koska muut työkyvyttömyyden syyt on vähentynyt, suhteellinen osuus on hieman kasvanut sinne noin 8% alkavista työkyvyttömyyseläkkeistä. Janne toi myös esille sen, että suuri osa syöpäpotilaista kokee syöpä vaikuttavan fyysiseen, psyykkiseen, sosiaaliseen toimintakykyyn, mutta se mikä oli huolestuttavaa, että vain todella pienellä osalla oli selkeä kuntoutussuunnitelma. Ja se on musta semmoinen selkeä puute, mihin meidän on ilman muuta tartuttava. Ja tosiaan se ehkä yksi Jannen keskeistä viesteistä oli myös se, joka toistui kyllä muissa esityksissä tästä niin kuin ilmeisestä syöpäsairauteen, sen luonteesta liittyvästä shokista huolimatta, niin työkyvyttömyyden ei pitää olla automaatio, ei niin kuin lyhyellä eikä pitkällä tähtäimellä. Ja toki pitää ottaa, minkä myös sitten Heidi Penttinen toi hyvin esiin, nämä hoitojen, mikä ehkä syöpäsairauksista poikkeaa monista muista sairauksista, hoidoilla on erityinen vaikutus työkykyyn, ja se vaihtelee sekä hoitojen että syöpäsairauksien mukaan, ja se pitää osata ottaa huomioon. Ja mä luulen, että siinä sekä yleislääkäreillä että työterveyslääkäreillä on kyllä osaamisvajetta. Ollaan vähän arkoja, ei ihan ymmärretä. Syöpähoidot on kehittynyt todella nopeasti, siellä tulee lääkkeitä, joista moni ei ole kuullutkaan. Mikä niiden vaikutus todella on, mikä näiden ilmiöiden merkitys, kuinka pitkään ne kestää. Ja sitä musta Heidi valotti tosi hyvin. Ja sitten tämä oma kysymyksensä on sitten se fatiikki. Mitä se lopulta on, missä määrin se todella johtuu niin kuin tavallaan somaattiselta pohjalta ja missä määrin se on osa sitä psyykkistä prosessia, joka liittyy näihin syöpäsairauksiin. Ja ne vaivat on yleisiä, mutta haaste on se, että miten kohdentaa se tuki oikeille henkilöille ja toisaalta ottaa huomioon, mikä tuli esiin myös tässä viimeisimmissä puheenvuorossa, syöpäsairaus ei tule tyhjiöön. Ihmisillä saattaa olla masennusta, työuupumusta jo entuudestaan, joka täytyy ottaa huomioon, jolloin tilanne on ihan erilainen kuin silloin, kun tavallaan tämä syöpäsairaus tulee täysin työkykyiselle, täysin terveelle, sikäli kuin kukaan sellainen onkaan, niin se tilanne on hyvin erilainen. Minusta lohdullista oli myös se, että se mitä näissä työkyvyttömyyseläke hakemuksissa usein näkee, se, että ihmiset kokee näitä kognitiivisen toimintakyvyn laskuja, että se ei ole lähtökohtaisesti pysyvää, vaan siitä toivutaan, se menee yleensä ohi muutamassa kuukaudessa. Ja sitä viestiä on tärkeää potilaille kertoa siellä hoitavan lääkärin toimesta. Ja sitten Heidi toi esille näitä alikäytettyjä lääketieteellisten hoitojen rinnalla alikäytettyjä mahdollisuuksia, niin kuin liikuntaa ja mindfulnessia, jotka todella molemmat sitten vaatii aika lailla omistautumista tältä potilaalta ja tarvitsee varmasti tukea siihen, että motivoituu tekemään töitä sen oman kuntoutumisensa eteen. Ja se Heidin viesti oli minusta tässä todella tärkeää, että mieluummin takaisin normaalielämään mahdollisimman pian sen sijaan, että niin kun tilanne pitkittyy heti sen jälkeen, kun ne akuutit haidat väistyneet ja aina ei edes niin kun tarvita tämmöistä jatkuvaa sairauslomaa, vaan jaksottainenkin sairausloma on mahdollista. Ja siihen taitaa tietysti ymmärrystä paitsi potilaalta, hoitavalta lääkäriltä, myös työpaikoilta, koska itse asiassa työpaikat saattaa joskus toivoa, että tuu takaisin sitten, kun olet terve, mikä ei välttämättä tue sitä työkyvyn palautumista.
Ja tämä on minusta hirveän tärkeä asia, mitä Jan nostit viimeiseksi esille, ja me tiedetään, että mitä pidempään se työstä poissaolo on jatkunut, että se on niin kuin kuukausi ja se on jo puoli vuotta, niin se työhönpaluun ennuste on paljon heikompi. Totta kai taas, jos ajatellaan syöpäsairauksia, niin siellä on iso kirjo siitä hoidon kestosta ja miten nämä oireet on, mutta silti se työ ja työssä palaaminen pitäisi pitää mielessä, niin kuin mun mielestä oli tosi ihana, että kokemusasiantuntijakin tässä kertoi, että hän oli yhteydessä työpaikalle ja työkavereihin, ja se on yksi aika iso juttu. Mutta ehkä vielä just tämä työnantajienkin ymmärrys siitä, että sitä työtä voi muokata, ja näin, että se on arvokkaampaa, että se työntekijä pysyy sinne yhteydessä, kuin se, että hän on niinku ehkä puoli vuotta, vuoden kokonaan poissa. Ja tämä on ehkä mun mielestä semmoinen, mitä tuli tässä niin Heidin esityksessä, ja mitä Jan nostit kanssa esille, että et meidän niinku hoitavien lääkäreiden pitäisi ehkä aktiivisemmin ottaa puheeksi. Et me aika paljon puhutaan aina vaan siitä sairaudesta ja hoidosta ja miten jaksaa. Niin se työhön paluu, että se pitäisi sieltä alkuvaiheesta asti pitää mielessä, että ennuste on hyvä ja mietitään, miten sä pystyt palaamaan töihin. Toki siinä alkuvaiheessa ei moni edes jaksa eikä ajattelekaan sitä, että se on niinku siellä taka-alalla. Mutta sitten niinku aktiivisemmin pidettäisiin sitä mielessä. Kyllä. Joo, ja minusta Heidi kiteyttää vähän niitä keskeisiä viestejä siihen loppuun, mutta se tärkeää kuntoutus pakolliseksi syöpäyksiköihin, se, että siitä tullaan siellä ajatelleeksi, työote maanlaajuiseksi, siitähän me kuultiinkin tuossa, miten se on nyt sitten Pirkanmaalla käynnistynyt esimerkiksi rintasyöpäpotilaiden osalta, riskiryhmään kuuluvat tunnistettavaksi ja heihin kohdentuisi se psykososiaalinen tuki ja työelämän joustot, niin kuin Marja sanoitkin, se on tosi tärkeä asia. Ja sitten me kuultiin mielenkiintoisia näkemyksiä ihan käytännön tukipalveluista niin Kelan kuin työeläkelaitosten osalta, että miten näitä henkilöitä, joita syöpäsairaus on kohdannut ja joilla se vaikuttaa työkykyyn, että miten me voidaan heitä tukea. Siellä oli paljon tärkeitä asioita, se, että miten nämä sairauspäivärahan tarkistuspisteet otetaan käyttöön tai pitäisi ottaa käyttöön, niin siinä musta se vastuu on nimenomaan hoitavilla lääkäreillä. Ei voi ajatella, että Kela ehtisi juosta kaikkien perässä ja tarkistaa, vaan ne on hoitavan lääkärin työkaluja, hoitavan työterveyslääkärin työkaluja. Työterveysneuvottelu korostuu monessa esityksessä. Se on musta todella tärkeä, matala kynnys siihen, ja siihen pitää kyllä valmistautua. Ja musta siinä se työterveyshuollon rooli, joka usein ei ihan noista lausunnoista tai muistioista, mitä mekin työeläkeyhtiö saadaan, niin ei välity täysin se, että uskallettaisiin haastaa työnantajaa ja työntekijää niistä valmiista näkemyksistä, mitä heillä on, jotka saattaa just liittyä, no ei musta mihinkään ole, ajattelee työntekijä ja työnantaja ajattelee tai esittää sen, että tuu takaisin, kun on terve, tyyppisen näkemyksen tai ei ole valmis lähtemään joustoihin, kuulostaa vähän raskaalta, epävarmalta, varsinkin jos siihen tulee vielä katkoja ja hoitoon sillä tavalla kesken, että siihen saattaa tulla täydenkin työkyvyttömyyden jaksoja väliin. Kyllä. Ja sitten se ehkä yksi semmoinen haaste on myös siinä, että tietysti aika monella on, kun on työuraa jo takana, niin on aika vahva se oma ammatillinen identiteetti. Ja sitten jos me ajatellaan vaikka syöpäsairauksia, voi olla isohkoja leikkauksiakin tai sitten voi tulla pitkäaikaisia haittoja näistä hoidoista, niin sitten ehkä sen niin kun ajatuksen niin kun miettiminen suht aikaisessa vaiheessa, että kykenenköhän enää siihen omaan työhöni ollenkaan. Ja se ehkä aika usein sitten näkyy, että totta kai monet haluaa niin kun päästä sinne omaan työhön, mikä on ihan ymmärrettävää, mutta sitten jos joudutaankin kääntämään sitä suuntaan sillä tavalla, että pitäisi miettiä niitä ammatillisen kuntoutuksen keinoja, ehkä jotain ihan uutta alaa, mitä se voisi olla, niin tämäkin haastaa sitten aika paljon sekä työntekijää että hoitavaa lääkäriä. Kyllä, ilman muuta. Ja siihen liittyen, kun Kirsi Karvala toi esiin näitä työeläkelaitoksen keinoja, niin siinähän just korostui tämä, ensinnäkin tämä työkyvyttömyyden arviointi. Että se, mikä on monelle yllätys, varsinkin sairauspäivärahakriteerien tai sairausvakuutuslain mukaisen työkyvyttömyyden kriteerien jälkeen, se, että ei olekaan kyse enää ammatillisesta työkyvyttömyydestä, vaan yleisemmin arvioitavasta työkyvyttömyydestä, jolla moni törmää harmillisesti seinään, ja sen ei pitäisi koskaan olla yllätys, että sitten työeläkelaitoksessa tuleekin ilmoitus siitä, että vaikka olitkin ehkä 300 päivää sairauspäivärahaan oikeutettu, niin nyt katsomme, että et enää olekaan työntekijän eläkelakien mukaan työkyvytön, joka on monelle todellinen pettymys, jos se tulee yllätyksenä. Eihän hylkäys koskaan kenellekään tee hyvältä eikä myöskään ole kannustava. Ja myös se, että kun ammatillista kuntoutusta sitä arvioidaan, niin sillä on kuitenkin voitava siirtää tai estää se työkyvyttömyys. Sen pitää olla sillä tavalla tarkoituksenmukaista, että sillä, niin kuin me kutsutaan, säästetään eläkemenoa. Toki kaikissa tämmöisissä sairauksissa, joiden ennuste on epävarma, niin meidän lähtökohtainen suhtautuminen on myönteinen. Emme ajattele, että no
kuolema kohtaa kuitenkin pian, että emme lähde kuntouttamaan, jos ei se nyt ole aivan ilmeistä, vaan lähdetään siitä, että ennuste on enimmäkseen hyvä, tästä voidaan selvitä, me tuetaan. Kyllä. Ja sitten taas esimerkiksi Kelan työkaluvalikoimassa näissä ammatillisissa kuntoutuksissa niin on tämmöinen TEAK, eli työllistymistä edistävä ammatillinen kuntoutus, jossa sitten esimerkiksi mietitään sitä, että ihmisillä on olemassa jo joku ammatti ja ehkä se työtehtävä, mitä hän on aikaisemmin tehnyt, niin sitten mietitään, että onko jotain muita töitä, niin kuin mitä tämmöisen työhönvalmentajan kanssa voisi miettiä, että voisi työllistyä. Et esimerkiksi se ei aina tarkoita se yksi ammatti sitä yhtä työnkuvaa, vaan voi olla erilaisia. Että näitä on paljon ja se on ehkä vaan se niin kuin viesti juuri sinne kuulijoille, että näitä niin kuin muistetaan miettiä ja tavallaan heitetään sitä palloa niin kuin Kelalle tai työeläkelaitoksillekin, niin kyllä me sitten yritetään kontaktoida näitä henkilöitä ja miettiä niitä oikeita vaihtoehtoja. Kyllä. Ja Leena Tiainen toi musta oikein hyvät terveiset tästä työotemallin käyttöönotosta siellä Pirkanmaalla rintasyöpotilaiden hoidossa. Realistinen kuva siitä, että ei se ihan niin kuin läpihuutojuttu, se vaatii sitoutumista, paljon töitä. Musta olennaista siinä on se, että tosiaan työterveyshuollolle tulee riittävä tieto näistä syöpähoidoista ja niiden potentiaalista vaikutuksista työkykyyn, koska ne ei ole meille kaikille erityisen tuttuja. Eli siinä mielessä tämä työterveyshuollon perehdytys ja materiaali, josta he voi helpolla saada tietoa erilaisten syöpäsairauksien hoidosta ja niiden vaikutuksista. Ehkä jossakin määrin myös ennusteesta, vaikka mä olen sitä mieltä, että se ei ehkä ole se keskeisin tekijä, mitä tuossa tulikin esille, vaan just se, että miten se vaikuttaa työkykyyn, kauan se kestää, milloin voidaan odottaa työkyvyn palautumista vaikka just tämmöisen kognitiivisen suorituskyvyn koetun alenemisen jälkeen. Kyllä, ja sitten ehkä itse mitä jäin erityisesti miettimään sekä tässä Leena Tiaisen esityksessä, eli sitten toisaalta meidän tämän Pirkanmaan syöpäyhdistyksen ja meidän kokemusasiantuntija Tuiren esityksestä, että kyllähän meillä tässä on vielä potilaat tosi epätasa-arvoisia Suomessa, että ollaanko siellä perusterveydenhuollon niin kuin vastuulla näissä jatkotoimissa vai onko työterveyshuoltoa sitten. Tokihan lakisääteinen työterveyshuollon niin kuin pitäisi aina nämä työkyvyttömyysasiat ja pidempiaikaiset työkyvyttömyysasiat niin kuin huomioida, mutta miten se sitten toimii on aina vähän eri asia. Joo, siis työntekijän pitäisi tietysti osata vaatia sitä, että sehän on, ja työterveyshuollon tukea tätä vaatimusta, että siihen ei voi, työnantaja ei voi evätä henkilöltä näitä oikeuksia, jotka kuuluu lakisääteisen työterveyshuollon piiriin, niitä ei voi ikään kuin sopia pois. Ja sitten tuossa Pirkanmaan syöpäyhdistyksen ja kokemusasiantuntijan puheenvuorossa musta tuli se, just se keskeinen viesti, että syöpä ei tule tyhjöön. Siellä voi olla hankalia elämäntilanteita, siellä voi olla muita sairauksia taustalla, jotka vaikuttavat siihen kokonaisarvioon. Ja myös tämä työttömän sairauslomapointti on minusta tärkeä, koska se on se heräte siihen, että tavallaan kilahtaa se kuntoutuksen aktivointi. Jos henkilö ajattelee, että no mitä sitä suottaa, että tulee vain byrokraattista hämminkiä, niin se tarkoittaa myös sitä, että se kuntoutuskynnys ei samalla tavalla, mikä hälytyskello ei siinä soi. Ja sekin on varmaan totta, että monilla potilailla ei ole tietoa oikeuksistaan, mutta toisaalta myös velvollisuuksistaan, josta yksi keskeinen on just tämä yhteydenpito työpaikalle puolin ja toisin. Työnantajan pitää, tai työpaikan edustajan pitää uskaltaa olla yhteydessä sairauslomalla olevaan potilaaseen, vaikka se varmaan tuntuu monesti vaikealta, pelottavalta, osaako me sanoa jotain, sanooko jotain tönkkyä, joka vaan pahentaa tilannetta. Ja toisaalta myös sit se niin kun yhteydenpito sairauslomalla olevan potilaan toimesta on tärkeää. Ja itse asiassa tarkkaan ottaen, niin jos henkilö on sairauslomalla ja työsuhde on voimassa, niin hän ei voi perustellusti kieltäytyä työnantajan yhteydenotosta, ellei työkyky ole niin huono, että häneltä ei voi sitä edellyttää, koska sairauslomahan tarkoittaa sitä, että työntekovelvoite ei ole voimassa, mutta kaikki muut velvollisuudet työnantaja kohtaan säilyy. Eli tämmöinen, niin kun, että ei huvita vastata, itse asiassa ei ole perusteltu kestävä ratkaisu silloin, kun työnantaja tai työterveyshuolto koittaa tavoitella. Ymmärrän, että näitä tilanteita tulee eteen ja ne on realiteetti, eikä nyt ehkä kannata työnantajan ruveta siitä mitään uhkauksia esittämään, vaan sitkeästi pyrkii ottamaan yhteyttä vaikka sitten henkilöstön edustajien kautta, jos ei se muuten onnistu. Hyvä. Ja sitten ehkä tässä juuri tämä erityisesti työttömien kohdalla, niin toivotaan, että uudet hyvinvointialueet ottaa tästä myös koppia omalle järjestämisvastuulle ja järjestävät sinne hyvät työkyvyn arviointiprosessit, niin sittenhän me oltaisiin jo aika pitkällä näissä asioissa, eikö vaan? Kyllä. Ja ehkä niin kuin se, mikä tuohon loppuun voi vielä todeta, mikä nousi esille muutamassa esityksessä, on myös se, että työkyvyttömyyseläkkeen rinnallahan saa käydä töissä. Eli jos tekee mieli käydä pienimuotoisesti töissä, niin se voi tehdä ilman, että
oikeus työkyvyttömyyseläkkeeseen menee, ja jos sitten työskentelee enemmän ja on täydellä kuntoutustuella tai työkyvyttömyyseläkkeellä, niin se voi laittaa lepäämään, muuttaa osa etuudeksi ja tarkistaa sitä tilannetta tai taas palauttaa se, jos tilanne huononee. Moni pelkää sitä, että se ei jotenkin ole sallittu. Ja niin kuin tuossa yhdessä esimerkiksi oli tämmöinen 5 tunnin viikoittainen työskentely, niin sehän ilman muuta onnistuu ansiorajojen puitteissa. Hyvä. Tämäkin on oikein hyvä muistutus tähän lopuksi, mutta mä luulen, että me ollaan nyt aika valmiita tämän webinaarin osalta ja lämmin kiitos teille kaikille, ketkä olette tätä seuranneet ja toivottavasti koitte tämän webinaarin hyödylliseksi ja annatte meille palautetta, kun se palautelomake tulee, eli osataan sitten tehdä vastaavanlaisia tilaisuuksia, jos koette nämä tarpeelliseksi ja esimerkiksi aiheehdotuksia, mistä voisimme järjestää yhteistä koulutusta. Kuten jo alussa sanottiin, niin nämä materiaalit tulee sinne Kelan tapahtumasivuille ja tallenne myöhemmin katsottavaksi, että sitä voi sitten hyödyntää eri yhteyksissä. Eli vielä kerran paljon kiitos teille osallistujille, täällä kaikille läsnä oleville, meidän erinomaisille luennoitsijoille sekä kaikille niin Kelassa kuin Telassa ja työeläkeyhtiöissä, ketkä ovat osallistuneet seminaarin valmisteluihin. Ja erityiskiitos meidän tekniikalle, ilman sitä emme pärjäisi. Eli kaikille oikein hyvää työpäivän jatkoa. Kiitos.